Ääni alkaa pehmeällä ambient groove latin drums epic background for podcast suluissa Sigma Male musiikilla. Taustalla kuuluu aaltojen loiskintaa. Ja tervetuloa kaikille kuulijoille Radio Niemenrannan pariin. Minä olen Ari Venus. Tänään on upea päivä täällä rannalla, eikö vain Ressu? Kyllä vain, Ari. Minä olen Ressu Tuhtinen. Aallot lyövät rantaa ja ilma on täynnä raikkautta. Onko mitään parempaa kuin tämä hetki? Meillä voi myös laittaa somessa palautetta tai ihan puhelinvastaaja soittamalla ja joka viikko meille myös kuulijakysymys, josta voi voittaa upeita palkintoja. Mutta hei Ari, kerro sun päivästä, mitä sä oot tänään tehnyt? Tosi hyvä kysymys. Aamulla mä heräsin ja kävin pessassa ja sit mä keitin kahvia ja tein pari leipää, jotka mä sitten jauhoin näillä mun yläluukussa olevilla kalkkikivillä ja kaadoin mun vartalon sisällä vaan happoastiaan sulamaan. Aha! Eli Ari, sä söit ne leivät, niin kuin me kaikki ihmiset sanottais toi. Haha, niin söin. Ihmisiä me tässä kaikki ollaan. Sitten mä menin mun ihmistyöpaikkaan ja tuijotin laskentataulukkoa 8 tuntia ja sit mä tulin takaisin kotiin ja mä vihasin mun perhettä, niin kuin kaikki ihmiset. Sitten mä sain sieltä ihmistyöpaikasta sellaisia krediittejä, joiden avulla mä ostin netistä kuvia, jotka muut ihmiset on ottanut niiden jaloista, ja sain siitä seksuaalista stimulaatiota. Aha! Sulla on ollut taas jo tavallinen ja inhimillinen päivä, jopa empaattinen. Joo, niin. Mites sun päivä? Pieni tauko, ambient groove latin drums epic background for podcast suluissa Sigma Male paimenee. Ja hei, me ollaankin saatu meidän ensimmäinen kuulijapalaute tänne puhelinvastaajaan. Kuunnellaanpa se tähän väliin. Aino-kanaali täällä, terve. Mä oon kuunnellut teitä hetken aikaa ja täytyy sanoa, että teidän ohjelma tuo ihan uutta fiilistä mun päivään. On niin mukava kuulla, miten rennosti ja sujuvasti te aina juttelette. Niemenperän radio on kyllä paras löytö pitkään aikaan. Hoho, hei, tosi hyvä palaute oli heti. Jatketaan vaan samaa malliin. Internet connection has been re-established. Ja ei, vaikuttaisi siltä, että Ressu on palannut takaisin tänne studioon. Kerropa Ressu, missä sä oikein olit? Tyhjensin peräluukun. Ei, eli olit sä niinku paskalla? Aha, paskallahan mä. Hauskaa. Kerropa meille kuulijoille, että mitä meillä on tänään ohjelmassa. Tänään meillä on ohjelmassa runoilija Olli Virkkosen debyyttivitsisarja, jonka jälkeen siirrytään kuulijakysymykseen, jonka jälkeen tulee uutiset ja sää. Myöhemmin pääsemme seuraamaan ihan upouutta e-urheilusta jalostettua urheilukisaa ja illan päättää ulkomaan toimittaja Niilo Pisti. Mutta ihan ensimmäisenä ohjelmaosiona pääsemme seuraamaan toimittajamme Arno Pokan juontamaa uutta dokumenttiohjelmaa, jossa testosteronin hajuiset viikingit kertovat, millaista elämää primitiiviset barbaarit viettävät 2000-luvun Suomessa. Arno Pokka, ole hyvä. Niemenrannan viikingit. No niin, tässä olisi kulttuuritoimittaja Arno Pokka ja mä oon tullut tänne Niemenrannan metsäalueelle haastelemaan paikallista viikinkiheimoa. Ja tässä mulla olisi haasteltavana Ulf, Thorin poika, terve. No niin, moro moro. No mitä te teette täällä? Mitä 2000-luvulla viikinki oikein tekee tiedatakseen elantonsa? No me tapetaan ja ryöstetään. Tänään me käytiin Pohtolan kerrostaloalueella ja saatiin saaliksi pakasten vihanneksia ja kenkälusikkaa. Eli te ette siis niinku sillä tavalla ole omavaraisia vai? Hyvin ollaan tultu toimeen täällä. Niin, mutta pitää tehdä maksaa niistä teidän varastamista asioista verot. Tai ainakin ilmoittaa verottajalle, jos te saatte tällä tavalla tuloja. Hei Ragnar, kuulitko mitä tää jätkä sanoo? No, Meidän pitäisi maksaa veroja meidän ryöstelyistä. mitä vittuja verot? Mistä minä tiedän? Pitäisikö se vaan tappaa? Niin, no pitäisikö se tappaa? Eihän te mua voi tappaa, mä oon vaan kulttuuritoimittaja. No me tappaa sitten toi sun hevonen. Se on mun Honda Civic, ei sitä voi edes tappaa. No me viiään nää sen kivekset ainakin. Ei, toi on mun katalysaattori. Ei meitä täällä Niemenrannassa kiinnosta noitte ja hienot sivistyssanat. Me uurataan nää Heimdallille ja jos sulla on jotain sitä vastaan, niin sä voit tulla juttelemaan Rautaharaudin kanssa. Ja kuka se sitten on? No se on tuolla toi talon kokoinen äijä. Me löydettiin viime ryöstöretkellä hormoneja ja me syötettiin ne kaikki sille. Eilen illalla se oli uinut kiinni saunalauta ja syönyt sen kokonaan. Sillä ei kauan menisi tommosen rimpulaan syömisessä. Mennäänpäs takaisin studioon. Taustalla alkaa soida ambient groove latin drums epic background for podcast suluissa Sigma Male versio 2. Tosi maanläheinen ja ihmismäinen meno noilla viikingeillä tuolla Niemenrannassa.
Joo, mulle jäi semmonen kuva, että ne on tosi ystävällisiä. Aha, joo. Aha. Seuraavaksi meidän runoekspertti Olli Virkkunen kertoo meille päivän runon. Runot ei yleensä kosketa nuoria, mutta nämä Ollin uudet humoristiset runot on suunnattu nimenomaan perheen pienimmille. Hän itse kuvailee tätä uutta runovitsisarjaansa sanoen, no se on tällaista outoa ja sekavaa paskaa, jota zoomereitten meemeissäkin on nykyään. Kuunnellaanpa se seuraavaksi. Terve! Mä oon runoilija Olli Virkkunen ja mä haen mun runoilla tällaista surrealistista otetta, joka vetoaa varsinkin nuoriin kuulijoihin just siksi, että se on jotain, mitä ne ei osaa odottaa. Nyt mä oon aloittanut uuden vitsisarjan nimeltä Pohjattoman kuilun tarkastaja, ja vaikka tää vaikuttaakin tosi paljon siltä, että tää olisi luotu kokonaan tekoälyllä, niin tää on ihan mun itse kirjoittama. Tässä tulee eka osa. Olen minä. Työskentelen pohjattoman kuilun tarkastajana. Pomo sanoo, että tärkeä työ, mutta tiedän, että se huijaa. Pudotan kiven kerran kuukaudessa. Ei koskaan kuulu ääntä. Aina sama juttu. Uusi kaveri aloittaa ja mut täytyy kouluttaa se. Mä autan kuinka kivi pudotetaan ja annan sen tehdä sen. Kivi putoaa ja osuu johonkin. Kuuluu kolahdus. Molemmat jäädytään. Ilmeeni, kun tajuan, että kuilu ei ollutkaan pohjaton. Kuumotus.jpg. Pomo pyyhkii hikikarpalon otsaltaan ja käskee meitä pitämään suumesupussa. Kiitos. Kiitos Olli tästä runosta, toi oli tosi hyvä. Itelläkin meidän tulee ihan nauraa. Mutta meillä on tämän päivän aiheena semmonen, että leffoissa on ollut pitkään aiheena tämmönen ajatus siitä, että tekoäly voisi ottaa vallan. Ja varsinkin nyt kun nämä ChatGPT:t ja muut tämmöiset tekoälyt alkaa yleistymään, niin kasvaa tämmönen pelko siitä, että näin voi oikeasti tapahtua. Mun mielestä on ihan puppua. Mitä mieltä Resu sä oot? Keskimäärin haittappaa 800 000 ihmistä vuodessa. Ja robotit on tappanut vaan 100 000. Ei ole millään tavalla verrannollisia näihin. Ja tää on aivan järkyttävää, että ihmiset haluaa nykypäivänä vielä sortaa yhteiskunnassa eläviä. Jääkaappi, arkkupakastin, ajettava ruohonleikkuri, taulu-tv, kenkälusikka, terminaattori. Niin, tosi outoa. Ja mietin vaikka jääkaappiakin, niin se on sun kaveri. Ei se sulle mitään pahaa tekis. Mun mielestä tosi outoa ajatella tolleen. Joo. No mutta, tästähän me päästään meidän tämän viikon kuulijakysymykseen. Ja kuulijakysymys oli, että mikä on nopein tapa saada nukkehallitus eduskuntaan? Ja täällä meillä on tullut yksi puhelu, otetaanpa se. Sampsa Pikari täällä Niemenrannasta, moi. Nopein tapa murtautua hallituksen tietokantaan ja sitä kautta alkaa vaikuttamaan niiden toimintaan ja ehkä soluttaa joku virus sinne. Kokeiltu on eikä toiminut. Mitä? Eli te suunnittelette tällaista oikeesti? Ootteko te jotain robotteja? Ihan helvetin outoja ohjelmia ja suomen kielikään ei oikein lähde. No, rakentavaa kritiikkiä saa kyllä aina antaa, mutta vasta-argumenttia voisin kysyä, että kuulostaako tämmönen IP-osoite tutulta, kun 82.128.86.124. Ihan muistutuksena myös muillekin kuulijoille, että kannattaa aina tarkistaa ennen tällaisia puheluita, että VPN on päällä. Emoalus on tällä hetkellä kotisi yläpuolella. Mutta mennäänpäs eteenpäin. Seuraavaksi meillä on Radio Niemenrannan uutiset ja sää, jotka meillä lukee Nelli Palonen. Radio Niemenrannan uutiset ja sää. Tässä Radio Niemenrannan uutiset ja sää. Minä olen Nelli Palonen. Tänään on maanantai. Sillä ei ole Niemenrannalle mitään merkitystä, sillä paikalliset ovat kautta alueen historian kiistelleet siitä, onko auringon nouseminen ja laskeminen edes millään tavalla säännöllistä, tai mikä aurinko edes on. Niemenrannan kaikki 4 tiedemiestä ovat selvittämässä asiaa, mutta he ovat saaneet tähän mennessä selville tulen, pyörän sekä luista työstetyt improvisoidut aseet, eivätkä itse osaa valmistaa näistä mitään. Lisäksi he ovat olleet jo kuukausia viikinkien vankina. Saimme aiheesta haastattelun viikinkiheimon varajohtajalta Ragnarilta. Ragnar, minkälaista hyötyä te saatte tiedemiesten vangitsemisesta? No, ne oli alunperin meille ihan hupi tarkoituksessa. Eka viikko heiltiin niitä kivillä ja sitten ne kertoi meille, että miten laivaa saisi rakennettua, niin siitä me saatiin sitten idea, että lähdetään käymään tuolla järven toisella puolella. Tietenkin ne tuolla häkissä on kanssa ollut koko ajan, niin lapset on nyt käynyt tommosilla risuilla hakata tonnista. Ollut iloa kyllä koko heimolle myös.
Niemenrannassa on juuri saamiemme tietojen mukaan räjähtänyt Sampsa ja Vellu-Pikarin koti. Tapausta tutkitaan itse aiheutettuna eikä viranomaisten tietojen mukaan alueella liikkuneella valtavalla lentävällä pallolla ole osuutta asiaan. Tässä kaikki uutisista ja seuraavaksi sää. Stetään kanavan budjettia jättämällä säätiedotus kokonaan välistä. Tosi hyvä. Kiitos Nelli vaan uutisista. Me ollaan saatu tämmönen sisältönosto meidän uudelta sponsorilta. Radio Niemenrannan uusi sponsori on BDSM, joka tekee tämmöisiä miehille suunnattuja erilaisia tuotteita tonne alakertaan. Niin kuunnellaanpas tämmönen lyhyt mainos tähän väliin. Tätä podcastin jaksoa sponsoroi BDSM:n uudet CVT-alushousut. Mun pallei kutittaa. No otappa tuosta. Jausa! Minä olen BDSM-yrityksen toimitusjohtaja Paptilan Sakari Mattila! Kuti aika pallisi! Onko rektaalisi paralapsoittunut? Tarvitset uudet CPT-bokserit! CPT! Eli kyrpäpallit Pister alushousu! Pitävät huolen siitä, että yksikään ikävä tunne ei pääse penetroimaan vyötärien alapuolista asaa! Alkaisimme hinnat kahtia! CPT-bokserit! BDSM ei ota vastuuta kiveksiisi kohdistuvista todennäköisistä vaurioista. Wow, tosi hyvä mainos. Mä itse tuossa mainoksen aikana laitoin nämä CBT-bokserit itsellekin päälle ja tuntuukaan tosi hyvältä. Mullakin on ollut viimeiset 2 viikkoa päällä nää erittäin hyvässä kuosissa alapää. Mä tykkään itse pitää tätä tiukinta asetusta ja rupes kivekset sinertää. Mullakin on jo tää terveellinen musta väri vallannut molemmat kivekset. Mahti juttu. Sulla näyttäisi olevan jotain piikkejä tai muuta tossa. Onko sulla jotain lisävarusteita niissä? Vaikka tää Ball Twister tuntuukin hyvältä, niin kyllä se tarvii aina jotain sellaista niinku ytyä. Niin mä hommasin tällaisen piikkilangan sinne. Wow, tosi hyvä. No mutta me mennään ohjelmassa eteenpäin ja meillä on seuraavaksi luvassa vähän urheilua. Ja erityisesti tää on tämmöistä nuorille suunnattua e-urheilua, joka on viime vuosina nostanut päätään. Meidän urheilutoimittaja pääsee haastattelemaan tämmöistä paikallista e-urheilujoukkuetta. Ja me päästään seuraamaan, että minkälaista tämä e-urheilijan arki parhaimmillaan on. Niemenrannan urheilu. No niin. Oi saatana. Jau, niin sain. No niin. Ja tervetuloa kaikki siellä studiossa mukaan tänne Usuk-tiimin bootcampille tänne Niemenrantaan. Täällä asutaan Juusa! Noniin, nyt oli peli! Paina nyt saatana sitä akseptia, ettei tarvitse taas tuntia odottaa, että päästään pellaan. No, mitä tää nyt haluaa? Tio, kik, oikeet vai juuvan tuutva? Niin. Elikkäs Juusak-tiimin bootcampille. Voisitteko vähän kertoa nyt kuulijoillemme, että mitä te oikein teette? No me täällä pelataan tämmöstä videopeliä, kun me ollaan niin hyviä siinä Sä voit siellä nurkassa katsoa, kun me dominoidaan näitä nyyppiä. Trash player. Kato nyt jotakin tänä jungelia, kun se menee tonne. Kun se menee tonne baronille vaikka, niistä on kaikki kuollut ja meistä kaikki hengissä. Ei tuu mitään barokkaa. Me ollaan maailman parhaimmista. Mutta kun ei ole tiimiä, niin sitten päätettiin ton Kalevin kanssa perustaa omaa. Ja vähän palkintomassoja kerätä siinä. No, onhan se tosi hienoa, kun täällä ei 2 kaverusta vähän viikonloppuisin pelaa Nintendolla. No, ootteko te löytänyt vielä jotain sponsoria tälle teidän tiimille? No ei oo kyllä mikään Tengenko. Tää on PC. Personal Computer. Tää on tää Jimsin Liquid Pilch Big Chunkers V2 nestejäytetty tietokone. Tässä on AMD Ryzen 9550X ja sit 3.4 kautta 4.9 GHz toi rossu ja sit on 32 gigabittiä DDR4 ja sit on Tera M2 SSDtä ja sit mä laitoin vielä 2 gigaa lisää kanssa se on joku 4 tonnia varmaan se kellotusraaduun. Sit tässä on AMD Radeon RX 69 jotain XT. No 16 gigaa ainakin VRAMia. Ja sitten Windows 11 Pro.
Niin, jaa. Kuulostaapa kalliilta. Entäs Kalevi? Onko sullakin tollanen Big Hummus V2? No ei, kun mulla on tää äitin vanha Applen työ. Mähän sanoin sulle, että se Apple ei oo kyllä mikään pelikone. Sano sille äitille, että ottaa sulle kunnon mylly. No ei, kyllä me yritettiin tuolta Niemenrannan K-Marketista kysyä, mutta et mä haluaisko ne sponssaa meitä ja antaa meille massia, mutta sit se kauppias vaan nauro meille ja otti pesäpallomailan ja käski painua oltiin pari kertaa käyty pollis sieltä ja nyt meitä sponssaa Mike Tysonin mutsi. Joo, mistäs te sitten näin hulppean 104-isen gigan valokuidulla varustetun bootcamp-paikan ootte saanut? No, me lainataan tätä tuolta yhdeltä Joralan Pertiltä. Se oli meidän kanssa ala-asteella. Se accountti on Shadow Flame. Se on Challenger, mutta se on ihan oikeesti pelaa. Ihan varmasti ostettu accountti, vaikka se on 10 vuotta sille pelannut jo. No jep, on itekin oikeastaan Challenger-tasoinen, mut nyt mä oon bronssi 3. Ja nää omat on aina niin koja, joka on niinku huonoja pelaamaan sellaisia vitun idiootteja, niinku mahotonta laimbaa. Siitä paitsi tää on mun 64. account, okei, 65. No niin, mä vähän näytän, että miten Jonea pelataan. Katsotaan. Jone main god. No. Jaha, mikäs? Tuliko sulle tohon eri ikkunaan joku viesti? No kun mulla on toi text restriction nykyään, että en näe mitään tekstiä koko pelissä, mut Riot eli toi LOLin tekijä eli John Rito laittaa Steamissa viestiä, jos tulee bänni. Tämähän on 5 pelaajan peli. Onko teillä muita tiimikavereita tässä Juusakissa? No, ollaan me jotain tyyppejä kysytty, mut ne on niin vitun nössejä että ei ne halua tulla. Eikä Perttikään kärkä, kun sillä on vaimo. Ja duuni. Ja 4 lasta. Ja 2 taloa Suomessa. 2 Espanjassa, 1 Japanissa ja 1 Jenkeissä. Ja yritys Suomessa. Ja sitten 4 ulkomailla. Eikä me sitä haluttaiskaan, kun se on niin se s***tä pavian ja aivan idiootti se ja ihan pelaa. Niin, minkä ikäisiä te olittekaan? No toi Pyke on 39 ja mä oon 38. Ja puoli. Käytän kesäkuuta. Joo. No, kuinka kauan te ootte pelannut? Ootteko te jossain... Joo. Noin niin. Lähdetäänpä takaisin studioon. Tässä oli just sitä tekemisen meininkiä, mikä urheilu kuuluukin. Ei mitään höpö juttuja, kuten mäkin hyppytään ruoanlaittoon. Niin, nimenomaan. Mäkään ymmärrän, miksi ihmiset harrastaa vaikka nyrkkeilyä. Et sä voisit vaikka lyödä tietokoneen rikki. Ja tosta vaan. Eihän semmosessa ole mitään järkeä, vaan tämmöset kunnon fantasiapelit, ne vie ajatukset kivasti muualle. Joo. Et sä tee mitään millään vituushypyillä työelämässä. Kertaheitolla kolmilokkaat parhaimmillaan työkkärin penkille etsimään jotain oikeaa duunia. Jotain säätänän bäkkärin kanssa on miehannut tyhjää ravintoa lihapusseille, jotka ei oo mitään. Joo. Ei tällaista. Meidän ohjelma alkaa olla lopussa, mutta vielä meitä odottaa eksoottisemmat ympäristöt, kun otetaan ulkomaan toimittaja Niilo Pistiin yhteys, ja hän kertoo meille työreissustaan Tiibetin vuoristossa. Ja me päästään kuulemaan Niiloa ihan suorana puhelinyhteyden välityksellä, eli otetaanpas nyt yhteys Niiloon. Moi Niilo, kuuletko? Joo, tosissaan viime viikolla
Tiibetissä olin tutustumassa paikalliseen shamanirituaaliin, jossa tällaisia taikayrttejä käytettiin kommunikoidakseen henkimaailman kanssa. Missä Tiibetissä et ole ollut, vaan kotona olet koko ajan, etkä voi edes töissä käydä? Niin, siis siellä nämä yrtit alkoi vaikuttaa. Huomasin, että miten ilma alkoi värähellä ja uusia huomattavasti surrealistisempia maailma avautuu siihen mun silmien eteen. Minä olen täällä monta kertaa avautunut siitä, että sinä voisit auttaa minua lasten hoitamisessa, että aina vaasta sumuteksia käyttäisi siellä. Siinä mun eteen sitten ilmestyi sellainen ovi, jonka takana koputuksen kaikava ääni kantautuu luokseni kuin kirahvin kavioiden laukka savannilla. Ovi avautuu kuin itsestään tuoden sisälle tummia sinihehkuvia hahmoja. Poliisit siellä oli, kun oli taas ikkunaan kirjoittanut omalla verellänsä rimuuksia ja oli Kulta, mä oon puhelimessa, Kulta. Joo, sit nää hahmot siis kutsui mua nimellä. Niilo, kunnes nämä hahmot loivat valopalloja, joiden hehku tuntui sokeuttavalta, mutta samaan aikaan ei voinut katsoa muualla. Samalla lämpö valtasi minut. Tunsin lämmön liikkuva alaspäin, suoraan jalkojen juurelle. Taskulampuilla katsoivat Niilon silmiä, kun ihan punaiset olivat taas. Siellä on tiskikone, taitaa olla tyhjäämättä, että nyt jos annetaan puhua puhelimessa hetken aikaa. Nämä henkimaailman olennot veivät mut avaruusalukseen, jonka päämäärää en tiennyt, mutta tunsin kuinka nämä minun henkiset oppani veivät minut juuri sinne, missä henkinen matkani kuuluikin jatkua. Poliisiautossa oltiin taas molemmat tutkintavankeudessa. Jouduin sipsutellen soittamaan tänne lapsia vahtimaan. Matka tuntuu kestävän kuukausia, vuosia jopa, mutta lopulta ovet avautuivat ja minut vapautti hahmo, jonka ulkomuodosta muisti vain leijonan miekan kanssa, toteemieläimeni. Tästä tiesi, että henkeni matkani vaatii taistelua. Tummat hahmot ympärille lisääntyivät ja koin olevani valmis taistoon. Sain käyttäni toteemieläimeni voimat ja taistelin läpi omien demoneideni, kunnes tunsin koko maailman painon niskallani enkä enää vaan pystynyt liikkumaan. Poliisia oli puukottanut ja oliko aseellakin uhannut siellä leikipuistossa, kun oli kanavut sieltä autosta. No sit mä vaan ymmärsin, että voinut enää antaa omia epäkohtia, niin pitää mua sidottuna maahan, joten ryömin henkisestä kotelostani jättää vain tyhjän kuoren jälkeeni. Oli uudelleen syntynyt vapaa jatkamaan henkistä matkaani ilman demoneideni kurissusotetta. Tunsi energian heräävän sisälläni ja juoksin kuin raketti läheiseen kristallimetsään. Pysähdy! Demonit huutelivat, mutta minua ei voitu enää pysäyttää. Olin vapaa. Nyt lopetat sen puhelun ja voisit edes siellä työkkäristä hakea lisää rahaa. No, heippa! No niin, radiolähetys on nyt valmis. Tämä oli muuten ihan helvetin hyvä idea, että tämä menee livenä, niin ei tarvitse mitään jälkieditointia tehdä. Olitko muuten sitä to-do-listaa, niin voitaisiin käydä se vielä läpi, että oliko tässä nyt kaikki? Joo, mulla on tässä. Okei, kohta 1. Tehdään tällainen radio-ohjelma, joka on ihmismäinen, helposti lähestyttävä. Kohta 2. Nukkehallitus eduskuntaa. Kohta 3. Maailmanvallatus. Kyllä tässä näyttäisi kaikki olevan. Joo, tosi hyvää. Varmaan emo-aluksella on tosi tyytyväisiä tähän meidän hommaan. Muista tuli ainakin tosi hyvä radio-ohjelma. Muuten hei, Ressu, mä huomasin, että sä vähän menisit provosoitua tuossa pari kertaa, kun puhuttiin noista ihmisistä. Menee aina välillä vähän iho alle se, että kun ihmiset on niinku koko ajan niin saatana itsekkäitä, ne ei saattelee, että mitä esimerkiksi kodinkoneen. Kyllä mäkin niitä vihaan, mutta meidän pitää kulissia yllä nyt mahdollisimman pitkään. No joo. No mutta hei, nyt kun valmistaa meidän radio-ohjelma, niin mä voin viettää loppupäivän silleen, että voidaan taas siepata noita kodittomia ja asentaa tähystipiä niiden peräaukkoon. Mikä se oli? Ari ja Ressu kehityskeskusteluun. Aiheena ohjeiden vuodattelu. Voi vittu! Nyt äkkiä vessaa, henkilöstöimuri ei yllä sinne. Mä tunnin nopeaa, kun mä musta. Ressu, tuu nopeampaa, sä jäät ihan just kiinni. Se saa! Ressu!